kaikille! Tänään me pelataan Sakchun kanssa Perinacraftissa Skywarsia. Sitten tuli Pokemon Mappi tai Pokepallo noitten nobojen kielellä. Mun pitää vaan ottaa... No, näin itse asiassa. Käyn nopeasti tappaan tän tyypin. Oh no! MLG! Oh baby, a triple 4 HP. Vähän toi oli easy, minkä mä tein. Ai minä vai? Eiku siis toi, minkä mä vedin. Mä en tiedä. Oh! Mikä kamaa. Vähän toi oli easy toi, minkä mä vedin. Minkä mä vedin ton tyyppiin. Okei. Tai tein siihen tyyppiin. Se oli easy. Just like easy. Easy. Mulla on pottuja melkein koko rivi täynnä. Miksi? Ei kannata. Missä saarella sä muuten oot? Mennään keskelle. En mä. Vai onko se toi, joka tuolla tulee? Jolla on nahkakamaa? No ei! Mulla on Timu chestplate, Iron pöksyt ja vaikka mitä. Niin sä vaan sinä, että... No kun tää yksi tyyppi näytti sulta. Koska sillä oli vähän samanlainen toi pää. Derpi. Hänellä oli Voi, että mikä otti vahingossa screenshotin. Rakennetaan pieni ounausalusta. Ei, vitsi, toi tappaa, mut se blokkas mun veden. Yritän kostaa sille. Mut se on aikas hankalaa. Vitsi, mä en enää ehdikään kenenkään muun veteen. No! Sitä vie. Tää oli mun siltä tässä. Tää peli. Tää peli taisi olla sulla tässä. No. Oh. Sky. Oi, meikä oli justissa kuolemassa. Ei nyt viimeinen, mut siis just tämä. Mä teen tämän sun puolesta, mä voitan nuo. 2 vastaan 1. Kiva, tuo ärsyttävä. Täällä voi blockflitsata. Blockflits. Voi hitto, kun ne povittaa. Et muuten tuu! Töde. Tön. Pippeli, meikä kuoli. Noniin. Odota. Teko taas veljelaa. Kato. Täällä. Kato. Täällä. Kato ylös. Mä oon täällä. Ihan täällä ylhäällä blockflitsillä. Tullut. Okei. Mäkin tuun sinä. Blockflitsillä. Noniin. Sitten seuraava. Pelataanko HG seuraavaksi? Älä saa hakkaa. Niin. Noin. Mitä täällä? Ei oikeesti mitään. Kato, mä vedän tästä. Mennään matsiin. Tuus hyppyppää. Voi. Päästiin samaan. Okei, mutta vierekkäin päästiinkö? En tiedä. Mä näen edes Optifunilla kuka mun oikealla puolella on. Vai on vähän siinä äsketään?
Nyt joku oinas. Minne vierään? Joo, me ei olla. Hei jo. Missä sä oot hypinnyt? Mä hypin. Okei, mä en näe sua. Eli Onko sulla semmonen, että siinä on punaista ja sitten sinne pitää mennä blokeille ja sitten sen voi siitä? What? En tajua. Siis niinku, että se keskellä on harmaata ja vaikka mitä. No joo. Ollaan me nyt samassa matsissa. Mulle tuli Flint and Steel. Mun täytyy päästä tuolle Välisaarelle. Nyt nopeasti. Mikä juttu mulla on Steamissa? Ei! Kuoliks sä? Just. Jos olisin vähän aikaisemmin, ihan puoli sekkaa mä olisin päässyt siihen. Puoli sekuntia. No oota siinä, niin vetään kolmanneskin matsi. Muista, että me kuvataan. Mm. Oi, mitä kamaa. Miltä tuntuu? Tästä pelistä niin lähti 2 pois. Tää vähän nyt lakki. Ei! Et oo tosissas! Siis et oo. Et oo tosissas. Mä en kuollut vielä. Vaan mulle tuli semmonen pieni lagipiikki ja sitten mä en osunut tohon yhteen jätkää popille. Mä olisin melkein... Oho. Hajajajajaj, bitch. Mä tapan sut. Häkkeri. Et sille viis. Voi! Munakarva pimppi. Nyt et sille viis lähetä hanee tästä. Tehdään craft. Oho. Mä oon 1v1 tyypin kaa. Okei. Oispa vielä yksi Timo. Oispa mulla forse vielä. Mulla on housua vaille Timu-fullit. Mulla on ollut yleensä sama juttu, että housut niinku on. Tämä en yleensä saa. Niin. Palleja ei saa ikinä piilottaa. Oota, mulle soitetaan. Joo. Ne tippuu. Oi, se tippu! No niin, ja tähän me lopetellaan tää jakso. Ja sois morjesta, moro.